Hei, mä oon Miia Kallio ja mä toteutan tätä Kotimainen savi tutuksi -hanketta Ornamo-säätiön tuella. Tässä on tavoitteena edistää kotimaisen punasaven käyttöä kuvataidekouluissa. Mun oma tausta on se, että mä oon käyttänyt vuodesta 2000 alkaen mun omassa taiteellisessa työssä punasavea. Päämateriaali kotimainen punasavi on ollut vuodesta 2010 alkaen. Vuodesta 1998 mä oon toiminut tuntiopettajana eri kuvataidekouluissa ja käyttänyt kaikissa opettamissani ryhmissä kotimaista punasavea. No niin, nyt katsotaan makkaratekniikka, eli nauhatekniikka. Ja tässä tää on hirveän hyvä tekniikka silloin, kun tehdään noita pyöreitä muotoja tai voisi sanoa ehkä vaihtelevia muotoja. Mä itse käytän makkaratekniikkaa melkein päämenetelmänä, niin kun mä työskentelen. Pohja, esineen pohja kaulitaan. Niin, siis makkaratekniikkaa voi käyttää myös isommissa veistoksissa. Se ei ole mikään pakko tehdä siitä ruukkua. Mutta tää nyt on tämmönen perinteinen ruukkuversio. Eli tää pohja kaulitaan. Tommonen noin puoli senttiä - sentti. Kannattaa ensiksi piirtää toi ikään kuin se muoto, mitä haluaa tehdä. Ja nyt mä monesti sanon mun oppilaille, että älkää tehkö välttämättä pyöreää. Se on tosi boring välillä. Vaan että se muoto voi olla myös jotain muuta, vaikka munuaisen muotoinen, jos haluaa. Teen nyt tämmöistä vähän soikiota ja leikkaan sen siitä pois. Kun me tehdään punasavesta, niin liittäminen tai saumeen liittäminen on tosi tärkeää. Ja sen takia on hyvä kiinnittää makkarat molemmilta puolin, ei pelkästään sisäpuolelta, vaan myös ulkopuolelta. Ja yleisin virhe, kun ruvetaan tekemään, on se, että ajatellaan, että se makkara tehdään kauhean ohkaiseksi. Kannattaa tehdä tämmöistä ihan reippaasti peukalon vahvusta makkaraa. Se ohenee, kun sitä laitetaan kiinni. Se laitetaan ei tänne ulkoreunaan, vaan tähän päälle. Mä en riko yleensä pintaa, kun mä laitan sen makkaran kiinni. Siinä tapauksessa, että mä jatkan työtä, niin silloin mä rapsutan pinnan rikki siitä kohtaa, mihin jatkuu. Mutta kun te käyttää tuoretta savea ja tekee sillä yhdellä kertaa, niin se rapsuttaminen ei ole välttämätöntä. Ei se toki kiellettyäkään ole. Mutta tämä kiinnittäminen ja joka kerros kiinnitetään kun se saadaan paikalleen. Mulla on monta kertaa oppilaita, jotka haluaa tehdä silleen, että mä laitan nämä kaikki makkarat tai useamman makkaran ja sitten mä kiinnitän. Ja mä puutun siihen aina ihan siis siksi, että se savi lähtee todella helposti venymään, kun niitä makkaroita kiinnitetään ja se muoto ei enää pidä. Et joka kerros tehdään ja etenkin punasaven kanssa se on se, että liitoksista tulee hyvät, että ne on varmasti kiinni ja se, että joka kerros on muodossaan ennen kuin siihen jatketaan seuraavaa. Ja niin kuin näette, niin toi makkara ohentui tuossa jo tuommoiseksi puolisenttiseksi. Tämä seinämän vahvuus. Suunnilleen semmoisella vahvuudella kannattaa mennäkin. Ja tietysti jos on tekemässä tosi iso, niin se voi sieltä alempaa olla vahvempi. Ja sitten mä pyöritän lisää makkaraa tässä alustalla. Tässä näin, jos savi on tosi märkää, niin voi olla, että pyörittää makkaroita jo valmiiksi ja antaa niiden odottaa, niin sitten ne kuivahtaa sinne ilman vaikutuksesta sillä aikaa, kun laittaa edellistä kiinni. Jos mä haluan, että se tulee tämmöisenä saman vahvuisena, niin
tai niin kuin, että kasvaa niin kuin ikään kuin ei lähde leviään eikä kapenee, niin mä laitan sen siihen päälle, sen samaan kohtaan ja kiinnittelen. Ja nyt niin kuin on tosi tärkeää, että se muoto pidetään niin kuin sellaisena, mitä halutaan niin kuin heti siinä aina kerros kerrokselta. Ja just tämän punasaven kanssa, koska se on monesti vähän märempää, niin se lähtee niin kuin helpommin juoksemaan eri suuntaan, etenkin oppilailla, jotka ei niin kuin vielä hahmota sitä kauhean hyvin sitä savea. Ja sitten kun mä haluaisin sitä kaventaa. Tämä punasavi on tosi plastinen savi. Tästä on helppo rakentaa. Tämä on niin kuin oikeasti käsirakennuksessa tosi hyvä massa. Mutta sitten siinä on niin kuin just tämä kuivumiskutistumat, mitkä on ongelma. Et kun se kutistuu niin paljon, niin huonosti liitetyt saumat ratkee hirveän helposti. Nyt kun mä haluan että se lähtisi levenee tähän suuntaan, niin mä laitan sitä savea pikkasen tänne ylitte sen kohdan. Ja sitten täältä mä taas tuon sitä tänne sisäänpäin. Se rupeaa kääntyä. Sitten kun mä teen mun isoja töitä, tämä ei kuvataidekoulukentässä niinkään ongelma, mutta isojen töiden osalta, niin se, että mä pystyn tekemään seinämää 10-15 senttiä päivässä, sitten sen on pakko jäädä kuivuun, että se jaksaa pitää sen muotonsa, kun mä rupean jatkaa sitä. Mutta kuvataidekoulussa, kun työt jää kuitenkin niin kuin semmoisiksi 20 senttisiksi enimmäkseen, niin se tämä ei ole ongelma. Se on niin kuin, siinä semmoisessa niin kuin satunnaisessa tilanteessa, kun teillä on iso oppilas, joka haluaa tehdä jonkun ison työn ja käyttää punasavea, niin silloin tämä voi olla se, että pitää niin kuin sanoa, että nyt älä tee enempää tänään, vaan jatkat ensi viikolla. Sitten makkaratekniikassa siis nämä erilaiset läpyttimet. Paistinlasta on tässä erinomainen sillä, että toinen käsi on tuolla vähän tukee tuolta sisältä. Ja tällä saa sitten muotoa tarkennettua vielä. Noin.